Morjesta kaikille uusille tilaajille, vanhoille tilaajille. Nimeni on Niko Kemppainen, lempinimi on Mestari Kemppainen. Harrastuksiin kuuluu tämmönen enemmän videoiden teko, välillä teen normilivejä ja sitten mä olen entinen multilivetubettaja, mutta en ole enää multilivetubettaja, eikä tee enää multilivejä. Muuten sisältää teen normin livejä, sitten enimmäkseen videoita teen. Ja siinä jalkapallopeleistä teen videoita ja jääkiekossa Porin Ässin kotipeleissä ja sitten välillä myös vieraspeleissä. Olen iältään 26-vuotias parisuhteessa, eli varattu mies olen lyhyesti. Syntyneperäinen Porin jalka, syntyneperäinen porilainen olen. Et jos tykkäätte mun kanavasta sisältä, suosittelen tilaamaan. Ja sitten kun jaettiin kaikissa kotipeleissä, olen käynyt 2021 kaudesta lähtien. Olen jatsin rumpalina toimin vuodesta tästä kaudesta, tulevassa kaudesta lähtien. Eli 2023 kaudesta lähtien löytyy oma rumpu. Mistä tulee sitten videota jossain kohtaa mun kanavalleni. Jatsin pelistä. Ei muuta, ystävät, Niko Kemppainen, morjesta, moi.